Huomenta, huomenta ja käydään Skipaseen kattoon. Olisiko kahvit kohta valmiita ja hyvää huomenta, kello on 9:30. Nyt vasta keritään kahvia. Kun mä tuossa hetki sitten olin tuossa koneella jonkun aikaa ja se olisi liputuspäivä tänään. Ja ei sieltä vielä kahvia oikein tuu. Sieltä saa kohta kahvia. Ja tänään on YK:n päivä tänään. Ajatelkaa, YK. YK:n päivä on tänään. Liputuspäivä sille. Sille liputetaan. Tossa lippu liehuu. Siinä on lippu nyt liehumassa. Lippu siinä liehuu. Joo. Joo, meidän tämän talon lipputanko on tuossa talon takanakin sitten. Tuossa talon takana. Sitä ei oikein näe tämän lipputankoon. Istutaan tähän nyt tähän penkkiin. Istutaanpas tähän penkkiin näin. Ottaan kahvia. Tuossa takana on noin, ei vielä syty päälle. Katsotaan yksi juttu. Mun olisi tänä kynttiläkin tässä. Olisi tämmönen My Home -kynttilä. Kotikynttilä näin. Ja laitetaan teidät tähän näin. Teidät siihen katselemaan. Noi, joo. Mä olin saanut tällaisen kirjekuoren. Kirjekuori oli tullut tänne. Ja täällä on niinku tämmönen, siinä lukee. Joo, mä katsotaan mitä tää on, repästääs tää auki, että mitä siellä on. No niin, nyt se lähti auki. Onko täällä mitään kirjettä? Ei täällä kirjettä oo, mutta mitä täältä tulee? Joo, kirjettä. Kirjettä ei ollu. Niin mitä sieltä tulee? Mitä hittoa? Mikäs tää tällainen on? Kuikuilee PS, jotain PS5-peliä, näytetään nyt mikä tää on. Mitä hittoa, kiitos nyt lahjoittaneille oikein kovasti, en mä ois usko, että tämmönenkin nyt tulee. Epic Games, Winter of Over 200 Hours plus Night Sprite Expresente Lighthouse Express Deluxe Edition Comstein Inlogs. Tämä on Alan Wake Remastered Digitals. Alan Wake. Mitä hittoa? Alan Wake tuli tänne nytten. Mitä hittoa soikoon? Voi morjes. Saaka Anderson and Compolice FBI agent RVs to invict the standing sting of victories murders in a small to combine Alan Wake last winter bars and dark style to snappen the really around him. Tessa to town harass to town. En mä osaa lausua englantia yhtään. Meni ihan penkin alle. Minun englannin lausuminen menee niin penkin alle, että kolisee. Siinä on sellainen teksti. Kun haluatte katsoa tekstin, niin mä pysäytän sen siihen, niin voitte pysäyttää ja lukea ton tekstin. Kyllä meikäläisen englannin ääntäminen menee niin penkin alle, että lähtee. Ei ole mitään, ei siinä ole mitään. Näin se menee. Kyllä. Mä olin meidän luokan
niin kuin kaikista huonoin englannin oppija. Mä olin meikäläisen, olin koulussa luokan huonoin englannin oppija. Ihan huonoin. Olin huonoin koulussa englannin oppija. Mä olin koulun huonoin englannin oppija. Opekista jo ihmetteli, että miten et voi oppia englantia, kun muut oppii niin, että lähtee ja sä et, ja sitten yksi luokassa ei opi millään. Niin opekin jo ihmetteli, että miten ei opi, kun muut oppii niin, että lähtee, mutta yksi jannu ei opi millään, vaikka kuinka ope yrittää opettaa englantia, niin ei siihen päähän tartu mitään, ei sille tule mitään. Sitä opekin on ihmettelyt, että miksei voi oppia mitään. Näin se menee. Näin se on. Sellaista se on. Kun ei opi, niin ei opi. Vaikka kuinka opettajat yrittää opettaa. Niin ei se vaan. Se ei vaan. Se ei vaan kertakaikkiaan niin kuin, sille ei vaan kertakaikkiaan voi mitään sille systeemille, vaikka kuinka opettajat yrittää opettaa. Ja ne ihmettelee itsekin, että miksei opi niin kuin muut oppii. Yleensä ihminen oppii uusia asioita, niin kuin polkupyörän ajeleminen, uiminen. Mitäs muuta se oppii? Uiminen, polkupyörällä ajeleminen, autolla ajo. Mitäs muita niitä on? Niin, miksi ei voi oppia edes englantia tai mitään taitoja, mitä, niin kuin, mitä yleensä vaaditaan, että oppis koulussa näitä asioita? Niin. Ja sitten kun ei opi mitään, niin siitä ei ole muut ihmettä, että mikä siinä on, kun ei opi mitään. Ei sille vaan kertakaikkiaan voi mitään. Sille ei vaan kertakaikkiaan ei vaan voi mitään. Ei sitä, siitä ei tiedä kukaan, että miksi ei opi niin kuin muut oppii. Kun lapset oppii helposti, kun ne katsoo telkkaria ja tulee englanninkielisiä juttuja, niin kyllä lapset oppii aika nopeasti. Mutta minä en ole oppinut, vaikka kuinka olisi tullut englantilaisia, englanninkielisiä ohjelmia, missä englantia puhutaan, niin en ole siltikään oppinut. Niin ei sitä ei osaa selittää kukaan. Ei sitä tiedä kukaan, mistä se johtuu, että ei opi mitään, vaikka kuinka yrittää oppia uusia asioita, niin niitä ei vaan, ne ei tule sieltä millään. Sitä ei voi selittää kukaan. Tulipahan se nyt luikautettua tää videollekin sitten, tääkin asia. Näin se menee. Sen takia meikäläisen englannin ja ruotsin taito on tosi heikko. Ruotsi vastaa vielä heikompi. Mä tiedän vaan, ainoa mitä mä tiedän Ruotsista on Nalle toi luppakorva. Tai joku tämmönen. Eli Nallekorva ja di. Näin se menee. Nallekorva, luppakorva ja dää. Ainoa mitä mä tiedän. Näin se menee. En tiedä mitään muuta. Niin kuin sanotaan, että tiedän jotain niin kuin ruotsista noin numeroita. Et voi tree, fyra, fem, elva, tolva, luppakorva. Sen mä tiedän ainoastaan. Et voi tree, fyra, fem, elva, tolva, luppakorva. Se on ainoa, mitä mä tiedän ruotsia. Siinä on mun ruotsin taito. Elva, tolva, luppakorva. Se on ainoa semmonen, mitä meikäläinen osaa. Mutta joo. Ei siitä sen enempää. Tulipahan tää nyt luikautettua videolle sitten, että lähtee. Näin se menee. Mutta joo, nyt keskitytään. Kiitos kovasti ja iso kiitos, iso käsi täältä pelistä. En olisi uskonut, että peli tulee. Näin se menee. En edes tiennyt, että tommonen peli tulee. Kun mä ihmettelin, että mikä hitsin kirjekuori sieltä tulee, postiluukusta solahtaa ja näin se menee. Mutta joo. Semmosta. Mut joo, hyvinhän tää päivä on tästä lähtenyt käyntiin ihan mukavasti. Mukavasti on päivä lähtenyt käyntiin ja sillä mennään, tällä nyt on, nyt olis hetkinen, päivä on
torstai, 24. päivä torstai ja tänään on se YK-päivä. Ei sano mulle mitään, mikä on YK-päivä, eikä se minua hetkautakaan, ei ole minulta pois tämä YK-päivä. Tämä on minulle tavallinen torstai. Joo, tavallinen torstai tämä on sitten. Ei hetkauta tämä liputuspäivä meikäläistä mihinkään suuntaan. Vaikka kuinka liputetaan, niin se ei niin kuin meikäläisen päivää, se ei niin kuin nostata semmoiseksi juhlapäiväksi tämä päivä, vaikka kuinka liputetaan, niin se ei niin kuin nostata meikäläisen päivää yhtään mitenkään. Tämä on meikäläiselle tavallinen torstai. Näin, tavallinen torstai ja sillä mennään. Mutta joo, nyt kahvit ääntä kohti ja sitten ihmetellään kahvin jälkeen, että mitä tänään tapahtuu. Näin se menee. Ja semmoista. Mutta joo, katsellaan nyt sitten, mitä tässä kahvin jälkeen sitten tapahtuu. Että semmoista. Ja mä katsoin tuossa justiin äsken, ennen kuin mä rupesin kuvaamaan videoa, niin vähän yli tunti voi kuvata videoa tällä kameralla sitten. Ja sellaista. Akku riittää vähän yli tunnin. Ai, kahvia koneeseen. Hitto on hyvää. Ai, että on hyvää kahvia. Kyllä me suomalaiset ollaan vaan kahvikansaa. Ei siitä pääse yli eikä ympäri, että me ollaan kahvinjuojia. Joo. Viileltä näyttää. Ja nyt näyttää aika tommoselta, niin kuin sanottuna, niin kuin tyyneltä ilmalta. Tänne kattoo, niin ei täällä niin kuin, ei tuolla tota oikein toi. Vesikin pysyy aika seesteisenä, kun kattoo sinnekin, niin vesi on aika seesteinen. Vesi pysyy aika seesteisenä. Kun sinne kattoo, niin aika seesteinen on toi vesi, kun katsotaan nopeasti tästä näin. Ei paljon virraa vesikään nyt. Aika tyyneltä näyttää toi vesi. Mutta missä kohdassa se, tossa kohdassa se niinku, siitä se vähän kimmaltelee tosta noin. Mutta joo, semmoset zoomaukset tällä kertaa ja syksystä näyttää olevan ja on hiljasta, ei paljon tuule oikein. Ei tuule ja joku kulkee taksilla. Hienon näköinen taksi tulee. Mikäs taksi sieltä tuleekaan? Se on aika jännän värinen taksi. Joku tulee taksilla ja mikäs siinä, jos on rahaa kulkee taksilla? Mitäs siinä, jos on rahaa kulkea taksilla, mutta ei siitä sen enempää. Niin nyt ihan jees, ilma on tommonen mukavan seesteinen, ei liian kylmä. Tässäkään ei ole niin kylmä tässä parvekkeella kai. Sellaista ja ei oo ei oo limutkaan jäätyneet tänne. Ei oo limukaan jäätyneet. Mut nyt kun mä avaisin tän limpparin tästä, niin ei sihahda. Ei se sihahda sitten, toi limppari ei sihahda, jos sen aukasis tosta nytten, niin se ei kuohua päälle. Vaikka kuinka mä ravistaisin, vaikka kuinka mä ton limpparin ravistan, niin silti se ei syliin kuohua. Aika jännät limpparit, kun mä sen limpparin, vaikka mä kuinka sen limpparin ravistan, niin se ei syliin kuohua. Kun mä tiedän sen, että siinä ei hiilihappoja oo, niin aika laimee on toi juoma, jos ei siinä yhtään ole hiilihappoja. Pikkusen voi sihahtaa, ihan lai karvan verran sihahtaa, lai ihan semmosella pienellä semmosella sihahdusvistillä, semmosella pikkusen sihahtaa, lai ihan pikkusen. Ja se oli siinä. Ja laimeeta on, että lähtee. Näin se menee. Kyllä yleensä noi, kyllä tommoset juomat, jotka on hiilihapotettu, niin kyllä niitä pitäisi enemmän kuohahtaa niin, että jos sä pikkusenkin sitä on liikutettu ja ravisteltu, niin se kyllä se syliin posahtaa, että lähtee. Kun sä avaat sen, niin se lähtee sieltä kuin Annikki Tähti sieltä pullosta, mutta noi ei lähde mihinkään.
Ei, ne ei sieltä pullosta lähde vaikka kuinka niitä ravistaa. Niin se syliin ei tuu sieltä. Näin se menee. Kyllä, kyllä se niin menee. Mutta joo, ei siitä sen enempää. Niin. Tämmöstä nyt tähän aamuun sitten kahvit naamariin ja näillä mennään sitten. Oikein mukavaa liputuspäivää kaikille ja nyt liputetaan, sillä mennään ja ei muuta kuin kahvit koneeseen ja sillä lähdetään. Ei muuta kuin oikein mukavaa torstaita kaikille. Ei paista aurinko risukasaan nytte. Näin. En tiedä, onko torstai toivoa täynnä, mutta näillä mennään. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin kahvia koneeseen.